No niin, morjens, ja nyt on sitten Bursa-kalta Jackin arvostelu. Ja tästä jää nyt pois budjetin ja box office tiedä, koska mä en niitä löytänyt. Niin jää nyt sitten pois, mutta sen verran mä nyt ainakin voin sanoa, että mä löysin DVD- ja Blu-ray-tiedot, paljon tämä myi itse asiassa molemmilla formaateilla yhteensä, niin $2 miljoonaa. Ei nyt mikään suuri lukema, mutta jonkinlainen startti nyt ainakin. Jo nyt olisi voinut vähän epäillä, että olisi voinut paremminkin pärjätä, mutta no. Jonkinlainen startti nyt kumminkin. Mutta nyt hypätään sitten suoraan elokuvaan. Vähän tykkään tästä elokuvasta tällaisena kuin tämä on, mutta on tässä muutamat niin kuin huonot puolensakin tässä leffassa, nimittäin mua ärsyttää se, että tämä elokuva niin kuin kokonaisuudessaan sijoittuu sinne helvetin hulluja huoneelle. Se on ollut hyvä, kun oltaisiin oltu välillä jos jossain niin kuin muuallakin kuin hulluja huoneella. Tai sitten menty sinne sillä tavalla, että tämä elokuva niin kuin ensimmäiset sanotaan niin kuin 40 minuuttia oltaisiin oltu jossain muualla, ja sitten elokuvan loppuhetkin oltaisiin oltu siellä hulluja huoneella. No joo, mennään nyt sitten näin kuin mennään, kun tää ollaan tehty, mutta mutta täytyy kyllä sanoa, että Chucky on kyllä aika hullu loppupeleissä, mutta että siis kaikkialla sekin saamari suostuu menee, että siis kun ajattelee sen sitä, että siis kuinka monella on helvetin pokkaa mennä semmoinen hullujen huonolle pelleilee pöpilää. Morjens. Kyllä sillä nukella on kyllä aika poista, mutta siis toi riski ottaa kyllä, että se on aikamoisen helvetin riski, kun suostu menee pöpilään pelleille ja niittaa porukkaa sinne saa. Ei omaa kautta. No joo. Tästäkään nyt ei ollut niinku 100% varma, mutta mulla oli kumminkin semmoinen tunne, että jossain vaiheessa tämä pöpilän juttu tulee kumminkin ihan varmana. Tämä tuli nyt näin aikaisessa vaiheessa, että siis mä olisin halunnut nähdä joku muun niin kuin siis tarinan tämän sijasta, mutta kyllä mä tykkään tästä tällaisena kuin tämä on, koska tämä on mun mielestä paljon parempi kuin Pride of Chucky, tämä on paljon parempi kuin Seed of Chucky, niin sen takia mä tikkaan tästä elokuvasta. Mä en nimittäin tikannut noista kahdesta elokuvasta ollenkaan. Ja gore on yksi asia, mikä tekee tästä hyvän mun mielestä. Gore-taso on huomattavasti erilaisempi kuin aikaisemmissa elokuvissa yhdessäkään. Esimerkiksi se, kun toi Charles Lee Ray menee sen Nikan sisään ja sitten se tappaa sen tohtorin. Mä en muista, että tohtorin sukunimi nyt oli. Se paskoo sen pään tuusan nuuskaksi. Sanotaan aikamoinen, että huhhuh. Mä en ole kyllä missäkään kauhealla, kun näin mitään noin raakaa kyllä. Mutta kyllä mä sanon, niin kuin tämä, jos pitää nyt miettiä, mikä on mun mielestä kaikkien aikojen raain kohtaus, minkä mä elokuvassa näin, niin ei se kyllä toi ole, mutta mä voisin sanoa, että tämä Liftarin se kohtaus, kun Jennifer Jason Leigh menee meni kahtia, kun tämä Rutger Hauer ja sitten Liftarin se painaa sillä rekalla sen muijan niin kuin kahtiin. Kun mä näin sen leikkaamattomina, mä ajattelin, että hyi saamari, yökö. Et siis, tää voi kyllä nousta siellä kaksi kyllä mun mielestä, että siis ehdottomasti. Mutta mä en ole kyllä pitkään aikaa nähnyt kyllä mitään näin raakaa missään leffassa. Että siis, tää niinku yllätti mut ihan todellakin. Mutta hieno homma kyllä, joo. Jos nyt katsotaan elokuvan näyttelijöitä, niin mä voisin sanoa kyllä varmuudella, että Fiona Dorff ja sitten Alex Vincent, mulle kyllä harmaa taustat, kun se on amerikkalainen vai kanadalainen, mutta siis jätetään nyt pois, mutta mä voisin sanoa todella varmuudella kaikki muut näyttelijät tästä elokuvasta oli täysin kanadalaisia. Tämä elokuva oli täysin Kanadassa kuvattu, siis Winnipegissä, jos mä muistan oikein. Ja
ei niistä kovinkaan moni osannut kyllä näytellä. Aika olivat olleet niin kuin alalla jo jonkin aikaa joo. Esimerkiksi tämä tyyppi, joka esitti sitä tohtori, eli toi kaveri, niin sitä esittää toi Michael Terriold, niin jos mä nyt oikein ymmärsin, kun mä kattelin tänne aamuista kommenttiraidolla, niin toi sanoi toi Don Mancini, että tää just tää Terry on, niin se oli teatterinäyttelijä. Että se ei varmaan niin hirveästi ollut niin kuin elokuvissa näytellyt, mutta se oli näytellyt kyllä teatterissa. Että siis, niin kuin siis aidon yleisön edessä siis. Ja ei ollut mun mielestä kauhean vakuuttava kyllä siinä tohtorin roolissa. Ne olisi voinut kyllä paremmankin löytää, kun ne olisi vaan viittynyt etsiin. Nimittäin Kanadastahan tulee paljon niin kuin kuuluisia näyttelijöitä, jotka varmaan olisi ihan mielellään tullut tähän elokuvaan, kun olisi saanut vaan kutsun niin kuin tulla tähän leffaan mukaan. Mut. No joo. Saatiin niin kuin sitten tommonen kaveri, josta mä en ollut kyllä ennen tätä elokuvaa kyllä kuullut yhtään mitään. Adam Herding, niin se näytteli edellisessä elokuvassa, eli Curse of Chuckissa, niin se näytteli sitä poliisia, jolta toi Tiffany katkaisee sen kaulan siellä poliisiautossa, kun Tiffany tulee sieltä takapenkiltä ja katkaisee sen kaulan ja sitten sanoo, että they never learn, niin se oli juuri se sama poliisi siinä elokuvassa ja se on tässäkin leffassa. Ja minkä takia se päättyi tähän elokuvaan, niin johtui sinänsä siitä juuripa, että toi Don Mancini tykkäsi sen niin näyttelijätyöstä siinä edellisessä elokuvassa. Se päätti, että se tulee mukaan myös tähänkin elokuvaan. Esittää niin eri hahmoa siis. Ja mä en nyt muista, mikä tämän nimi nyt sit oli. Täytyypäs muuten tarkastaa. Joo, siis se oli toi hahmo, tää Madeline, eli sitä esitti Elizabeth Rosen oli siis tän näyttelijättären nimi. Ja mun mielestä siis elokuvan turhin hahmo ehdottomasti. Siis. Ei jumakaan, siis niin totura hahmo tässä leppäästä. Jo nyt vähän niin kuin ihmetyttää, että siis mä nyt niin kuin moni muukin sai niin kuin ymmärtää niin kuin sen hahmosta, että siis se oli tappanut oman lapsensa ja joutunut hullujen vuodelle. Mua vähän niin kuin ihmetyttää kyllä se, että niin kuin, ne ei ollut pistänyt sitä vankilaa. Et siis, joo. Oli se nyt sillä tavalla niin kuin pöpi päästä, kun se luuli, että Chucky on sen oma lapsi, että se luuli sitä oikeaksi lapseksi, mutta se, oho, siis, ei hemmetti. Siis niin hiton turha hahmo elokuvassa olla ja voi. Todella turha. Chris Lynn Kung, joka esitti tässä elokuvassa Clairea, niin mun mielestä senkin hahmo oli kyllä vähän väärässä paikassa, nimittäin se ei vaikuttanut niinku sellaiselta niinku sen hahmolta, että se olisi pitänyt olla siellä hullujen huoneella. Nimittäin se olisi pitänyt pistää niinku suoraan vankilaan ainakin. Mä en nyt muista, mikä oli sen toi syy, miksi se oli siellä. Oliko siellä itsetuhoisia ajatuksia vai mikä siinä nyt hemmetti olikaan. Oliko se tehnyt sitten joku rikoksen. Mutta kumminkin se ei vaikuttanut niinku sellaiselta ihmiseltä, että se olisi tarvinnut olla siellä pöpilässä. Että se vaikutti olevan sen täysin järjissään. Esimerkiksi niin kuin se sanoi koko aika sille, Madeleinellekin koko ajan, että koita niin helvetin tajuta, että toi nukke ei ole sun lapsesi on kuollut, koska sä itse tapoit sen ja niin edelleen pois. Oh my god. Mutta kyllä täytyy kyllä silti sanoa sen hahmosta Clairesta, että silloin oli kyllä näyttävä lähtö tässä elokuvassa. Kyllä että se kattolasi tippuu suoraan sen päälle, kun Chucky hajottaa sen ja sitten se suurin osa sitten tietysti, kun sen tulee joku niin palasina alas se kattolasi, niin siis suurin osa repii sitä tähän irti sitä naiselta päällä teiltä. Se on kyllä loistava. Aivan loistava kyllä. Loistava kuolemankohtaus sillä.
Mutta mielellään mä olisin kyllä halunnut nähdä sitä hahmoa tässä enemmän kuin taas tota Madeleinea. Tota, siis mun mielestä ne on saanut Madeleinen ensimmäisenä niin päästään päivältä tuossa elokuvassa, kun taas sitten tuonne Clairein. Että siis. Oho. Nimittäin, jos mä olisin ollut siellä kuvauspaikalla tätä elokuvaa kuvattiin, niin mä olisin varmaan itse huutanut kanssa pää punainen, että hei jumalauta, hei ei se ole lapsi, ei se ole sun lapsi, se on satana pelkkä helvetin mukki, kun on tajuta. Siis mä olisin, se oli niin ärsyttävää. Helvetti, niin ärsyttävää. Uffu. Ja niin, sitä mä unohdin vielä sanoa, että Adam Herdingin hahmo, niin tota, silläkin oli jotain niin kuin siinä sillä tavalla, että se kärsi muistaakseni useimmista persoonista, koska se on persoonallisuushäiriö taisi olla. Että voi voi. Sitten niin kuin mua ihmetytti niin kuin se, että minkä takia niin kuin tämä Don Mancini oli tämän elokuvan mennyt kuvaan niin kuin, siis, tota, se seksikohtauksen, mikä tulee elokuva alussa, kun toi se Adam Herdingin hahmo, tämä sen nimi nyt olikaan, niin se harrastaa seksiä Nikan kanssa. Ja mä olin vaan niin, että miksi tää nyt piti tähän ottaa? Minkä takia? Voi humoriasta päivää. Miksi tää piti ottaa niin kuin siis? Uffu. No. Joo. Luoja saavari. En mä väitä, että se ei ole sopiva asia tähän elokuvaan. Mä en sitä väitä, mutta mun mielestä jotain muita kohtauksia oltaisiin. Mutta oliko tämä elokuva tarvinnut mun mielestä sen kohtauksen todellakin? Ei. Ei todellakaan. Ei siinä mitään pahaa ollut, mutta mun mielestä tämä elokuva vaan ei tarvinnut niin kuin näyttää sitä seksiä. Ollaan tuolla helvetin pöpilässä. Tästä ei mitään muuta näyttää kuin tota vaan siis, karmeita kuolmakohtauksia niin edelleen poispäin. Siis. Chucky on hirveellä rampageilla tapa porukka. Sitten taas näyttää kauhu. Kyllä mä sen ymmärrän, niin kuin, että seksi ja kauhukuvia melkein käsi kädessä joo niin kuin elokuissa, mutta kyllä sitä nyt voidaan aina välillä nyt vähän edes rikkoa sääntöjä, että siis ei ne tarvii aina olla joka helvetin kauhealla, vasta että kaksi teiniä nussii toisella taas tajun pelolle. Ei helveti, ei. Ei tällä. Siis kyllähän se nyt aina välillä voi olla sillä tavalla, että voidaan jättää pois. Ei mua haitannut kyllä, mutta siis vähän oli niin kuin, että onko tähän pakko olla tässä leffassa tämän kohtauksen? Onko? Pitää helvettiin tolmea siinä ajatella, että onko se oikeasti joku tämmöinen seksiriippuvainen tai jotain se äijä, että se on pakko niin kuin, että elokuvassa täytyy olla kunnon panokohtaus tai jotain. En tiedä. Ah, helvetti. Jotain muuta oltaisiin kyllä voitu laittaa siihen kohtaukseen kyllä mun mielestä. Yksi asia kanssa, mikä oli vähän niin kuin pettymys tässä elokuvassa, oli se, että kun totta kai oli innoissa asian siitä, kun Andy tuli takaisin kuvioihin. Olisi halunnut enemmän Andyä nähdä tässä elokuvassa, mutta tämä niin kuin periaatteessa keskittyi liikaa Nikaan mun mielestä. Tässä pitää tasapuolisesti keskittyä molempiin hahmoihin. Andy näytti elokuvassa vähän niin kuin, mun mielestä liian vähän. Tämä elokuva olisi pitänyt jakaa niin kuin molemmille hahmoille tasapuolisesti, mutta Don Mancini taas. Täytyy kyllä sanoa, että se on vittu surkein ohjaaja kyllä kerta kaikkiaan. Se kannattaisi pysyä kaukana jomalta ohjaajan pallilta ehdottomasti. Ei enää ohjata yhtäkään helvetin Charles Play-elokuvaa, jumalauta. Tämä oli tässä kyllä mun mielestä tämä raja, mutta se mä voin sanoa niin kuin tämän suoraan, että mä veikkaan, minkä takia niin aikaisemmin paljon niin ihmiset seurasi tätä elokuvaa, koska ne halusivat nähdä Andyn, totta kai. Sama täällä. Mä haluaisin nähdä tämän elokuvan sen takia, kun Andy on mukana tässä leffassa. Olisin mä tämän kyllä muutenkin katsonut, vaikka Andy ei olisi ollutkaan tässä, mutta Andy oli se suurin syy, minkä takia mä niin hommasin tämän oman DVD-kokoelmaan. Ja muutenkin tuli katsotuksi tämä elokuva, että siis
Mä sain tietää silloin, kun tätä elokuvaa tehtiin, että Andy on mukana tässä, niin mä olin, että hieno homma, mahtavaa, hieno. Ja sitten yksi asia, mikä mua häiritsi tässä elokuvassa, oli sitten taas se, miten tämä leffa loppui. Tylsä helvetin lopetus. Kas kumma, kun ei kirjoittanut sinne sitten vielä, että to be continue, eli tulee jatkumaan vielä jossain vaiheessa. Oi helvetti, onneksi ei kirjoittanut sitä. No, meikäläinen on sanonut jumalata raivari, että pitikö tämän jättää jumalata tällaiseksi. Aivan tylsä loppulopetus tälle elokuvalle kyllä mun mielestä, vaikka Don Mancini sanoi, että tämä tulee jatkuu kyllä vielä, ettei mitään hätää, vaikka televisiosarja tulee välissä. Mutta kun mua ei kiinnosta se saatana TV-sarja. Nyt ainakaan, että siis. Ja ehkä varmaan se, kun se tulee niinku ulos niin TV-stä, niin kyllä mä varmaan ehkä saatan muutama jakson vilkaista, mutta en mä oo siinä sillä niin, niin innoissani. Christine Ellisin paluu takas Kylie rooliin. Se oli kyllä hyvä veto kyllä ottaa mukaan tähän elokuvaan, että tehdä sillekin sellainen pieni cameo, niin kuin Andylla oli viime elokuvassa. Ja nyt Christine Ellis nyt sitten palaa takaisin, kun esittää sitten Kylie. Se oli mahtava veto olla kyllä. Mä muistan, kun mä katsoin tätä ekaa kertaa ja tässä kesän aikana tänne oli, kun mä tämän hommasin ja mä muistin sitten, että ei hittu, sun täytyy katsoa lopputekstin jälkeen, että tuleeko sieltä mitään. Sitten mä pikakelasin äkkiä niin loppuun ja okei, no niin nyt tulee. Mä olin, kuka helvetin haamu siellä kävelee sinne asuntoon sisälle. Mä olin vähän aikaa, että kuka toi on. Ja sitten kun valot laitettiin päälle, mä ei helvetti, se on ihan Kylie. Mä en osannut arvata ollenkaan. Ja nyt sitten kun Christine Ellisin haamo tulee takaisin, niin onko se sitten että seuraavan elokuvan lopussa sitten tulee joku sitten kolmannen elokuvan haamo. Se on varmaan se tyttö, joka jäi henkiin, tai sitten se saattaa olla Tyler, joka tulee sitten takaisin seuraavan elokuvan lopussa. Vaan sanoa, että olla Tyler sitten varmaan jotain niin kuin, täysikäisenä tulla sitten siihen sitten aikuisena miehenä jotain. Mutta mä ainakin epäilisin, että Tyler saattaa tai sit se on tulla sinne kolmannessa, tai mitä mennessä se oli. Siis Tyler saattaa tulla sinne seuraavassa leffassa lopussa pienessä kameokohtauksessa tulla takaisin. Tai sit se on sitten se muija siitä kolmannesta elokuvasta, joka jäi henkiin Andyn kanssa. Mut joo, siis hyvä elokuva tää muuten on, siis Core, aivan mahtava tarina. No joo. Vähemmäksi mä olisin kyllä jättänyt tätä pöpilää ja näyttänyt vasta niin elokuvan loppupuolella tätä pöpilää, että oltaisiin sitten menty sinne, mutta no joo. Ei nyt hassumpia elokuva, että mitä nyt sinne tähän Barbie kuin Bride of Chucky ja Seed of Chucky. Et sentään sillä lailla. Mutta nyt tulee mun tähtiarvio ja mä annan tälle elokuvalle sen 3 tähteä. Viihdyttävä, jännittävä, hyviä koorekohtauksia. Piti mut ainakin tyytyväisenä, mutta olihan tietysti tässä niinku muutamia niitä asioita, mistä mä en sinänsä sillä niinku välittänyt, mistä mä tässä äsken puhuin sitten. Ja saa nyt nähdä sitten, minkälainen tulee olemaan sitten seuraava elokuva. Ja painakaa peukkua ylös, jos tykkäsitte tästä arvostelusta, tai painakaa peukkua ylös, jos ette tykänneet, tämä on teidän päätös, teidän katsojien. Ja nähdään sitten torstaina uusimman arvostelun merkeissä. Mä en ole vielä päättänyt, mikä kauan elokuva se tulee oleen, mutta mitä lähemmäksi tullaan torstaita, niin eikä mä sen kekkasen äkkiä, että minkä arvostelun mä tulin tekemään. Mä nimittäin pyrin nyt sinne siihen, että mä tulin tekemään todella hyvän arvostelusta tai yhdestä elokuvasta. Mut joo, nähdään torstaina. Se on morjens.